Mulle tosiaan tuli tää toinen dumppi, mutta eihän tää toimi. Tää on Tialin kuusarja kopio. Ja tää vanha oli se Greddy. Type RS vai mikä se olikaan. Tosiaan en saanut toimia tätä näin, niin mulla on tämmönen samanlainen siellä vielä kiinni. Tämä on siis eri yksilö, mutta samanlainen. Kokeilin monta eri jousta, mutta ei toiminut. Se joko avautui ahdoilla tai sitten ei avautunut tyhjäkäynnillä. Semmosta. No mutta nyt kyllä se toimii ihan hyvin tuo vanhakin tämä tämmönen samanlainen. Olkoon nyt siellä. Enkä mä nyt heti jaksa alkaa etsiä parempaakaan kumminkaan kun se toimii. No joo. Ja nythän mulle tuli tämmöstä pakettia. Elikkäs. Täällä on bensan paineensääri. Tämmönen vähän erilainen ja AN6. Ja tossa on ne liittimet, niin pitäisi seuraavaksi noihin saada letkuja kiinni. Tässähän olisi se toinen vaihtoehto, mutta mä nyt testaan tätä kumminkin mieluummin. Tää näyttää vähän niinku vakuuttavammalta tuo isompi. Mutta joo, mä kohta vähän tuolta käyn tarkemmin läpi. Mä sitä kasaa nyt seuraavaksi. Jatketaan kohta. No nyt tämä olisi kasattuna. Näin niin kuin miten mä halusin. Eli kaikki lähdet tonne vasemmalle. Tämmönen kapistus. Näitä tosiaan saa Piltamasta ostettua näitä kulmia ja suoria pätkiä sun muuta. Niin nämä on tosiaan AN6 nämä. Tuossa on letkuakin. Piltemasta myös. Mä voin näyttää miten nuo ajetaan näihin. Ja nämähän laitetaan niinku tökätään vaan noihin noin. Ja siinä on vähän operoimista, että sen saa laitettua. Siellä Piltemässä on tämmöstäkin ollut ennen, mutta se uusi on tämmöstä mustaa. No joo, mä näytän kohta, että miten tuo homma hoidetaan. No niin, mä en voi näyttää, miten se tapahtuu. Tuo letkun laitto, elikkä otan tästä pää pois. Elikkä tuo kappale pois pyöritetään, mikä tässä mun kädessä on. Sitten se painetaan letkuun. Tuohon kutosen letkuun. Tähän tapaan. Mä painoin sen nyt valmiiksi jo. Sitten otetaan tää vastakappale. Tämmönen näin. Ja sitten tämä. Laitetaan viilapenkkiin esimerkiksi. Noin. Sitten aletaan pyörittää tätä vaan tähän. Ja tosiaan tämän pitää olla aivan pohjastuun. Täällä on semmonen lippa näkyy. Uloke tuo näkyy. Ja se nyt näkisi senkin. Niin se pitäisi tosiaan sinne asti saa. Tuolla näkyy tommonen. Se pitää sinne asti painaa. Se letku. Tuossa se on painettu jo.
Tosiaan tuonne kannattaa laittaa vaikka silikonispreitä tuonne tai jotakin, että se uppoo vähän paremmin. Sitten vaan tämä pyörietään tänne. Tää katsoo vaan, että se menee oikealle kierteelle. Ja täällä tosiaan on pakkasta semmonen lähemmäs 5 astetta, niin tää letkukin vähän kohmeessa. Tämä tosiaan käsin pyöritään niin pitkälle kuin menee. Ja samalla tosiaan sitä letkusta kannattaa painaa. Niin. Ettei se letku lähde sitten luistamaan. Vaikka ei sen kyllä pitäisi, kun se on tuolla aika hyvin kyllä kiristettynä. Sieltä tosiaan jakoavaimella vaan kiristää, niin sitten se on valmis. Tosiaan voi sitä ihan lenkilläkin tehdä, mutta tuo koko on 20, niin mulla ei semmoista ollut. Niin kyllähän tälläkin näyttäisi onnistuvan ihan tarpeeksi hyvin. Noin. Se olisi siellä. Kyllä. Elikkä noin vaan. Ei oo se hankalampi homma. Sitten nää voi sitten vaan tuonne kiinnittää helposti. No niin. Nyt se on siinä. Ja täältä se nyt näyttää valmiina. Sitten vaan pitäisi kytkeä tuo seuraavaksi. No nyt olisi vuorosta suutinkisko modaus. Eikä suutimet on tuolla kiinni normaalisti noin. Ja täällä on se paineen tyhjäysventtiili. Niin mähän siihen pistin sille bensanpaineen mittarille. Laitoin tähän letku jo, mutta se on ihan liian pieni tälle bensaletkulle. Kun mä tarvitsen nyt sen paluulinjan tähän mun järjestelmään. Niin. No, mä ostin tämmösen Hitsin suuttimen. Tässä näkyykin, että mikä tää on. Mick Hitsin virtasuutin. Eikä tosiaan tämän nyt modaan tänne. Ja vähän muotoilen tämän paremman muotoiseksi, niin se tulee sitten, mä varmaan laitan sen näin tähän. Näin syvälle. Suurin piirtein se tulee. Ja tämä passaa sitten hyvin tänne. Kylläpäs tarkentin huonosti. Se passaa näin tänne sitten hyvin. Ja semmoinen nyt on seuraavaksi. Ja sitten pääsee asentaa tosiaan sen
uuden bensan painesäätimen. No nyt olisi tuo uusi bensan paineen säädin tänne kytkettynä. Niin kuin kuuluu. Se on nyt siellä kiinni ja tosiaan sinne menee tämä bensaletku menee tuolta sieltä mistä mä näytin suutinkiskosta. Menee täältä nyt, tuolta menee tänne. Ja sitten paluu on täältä. Tänne. Ja tästä nyt näkee vähän, että millainen systeemi siinä on. Mutta tämä sitten mortataan se toinen pää, mikä menee tankkiin. Niin siinä on sitten vähän vielä hommaa. Ja täältä se nyt se näyttää. Ja seuraavaksi mä bensapumppu irti ja sieltä se paineensäädin pois. Niistä pelkästään tuo sitten säätämässä tuolla sitä painetta. Mutta juu, sitten sen tankin kimppuun. Nyt olisi bensapumppu irti. Ja vaihdetaan tosiaan tänne tuo pumppu vähän järeempää. Tän piti olla Valpro, mutta eihän tässä mitään lue, eli se on joku kiinalainen. Mutta eipä se nyt maailmaa kaada. Eli se on täsmälleen sama kuin tuo vanha, mutta se on vaan pikkasen pisempi. Mutta se kyllä menee tänne hyvinkin, että se ei ole ongelma. Mä nyt tonne vaihan ja sitten vaan kasaan.